Rumpumusiikkia. Näin pääsee vissiin. Ai ettiene. Kai. On kyllä nätti. RP30. Tai niinku kummastumaan. Mä en tiedä, olis loogista vaan laittaa anturi täältä sisään. Niin sulle varmaan sitä anturia. No kertokaas Nikolle, mihin se anturi tulee. Se tulee tänne koneen tuossa. No niin, sieltä tuli oikea vastaus. Ja kahvipaketti voi noutaa yläkerrasta. Mut kato, kun jako osuis. No mut porrotaan sille reijät, kato ei se oo sen kummus. Mm. Laittaa nippu sitä ja se anturi vaan. Tää jollain hion paperi vähän hiottu. Tässä on vähän... Ei vitti kumminkaan leikalla hakata. Hirveä tiukka irro. Ai niin tän. No ihan Rosperformaisen sivuilta, kunhan nyt Rickerkit Assembly Installation. Niin. Se tulee sinne. Se, niin siis pohjahan se tulee. Siis näin. Kyllä se pitempi on. Se on sun muuten nyt WhatsAppissa osin. Kyllä se on toi. Mikä pitää laittaa? Vastus. Tehdään sellainen. Kun oli se, että henki on vakinistänyt tarpeeksi kovaa ajaa näillä, niin toi menee paskaksi. Ja sit se pyörii täällä, vittu vetää kaiken paskaksi. Mut siihen on tehty osa, ei hätää. Pillettisuoja. 450. Kuulemma must have. Pilletti kiviroiskesuoja. Joo. Oikeesti. Mikä ei taivu. Kuulemma noin rupeaa taipua ja menee lyttyy sitten kasvamaan. Mitäs se niinku haittaa sulle lytyssä siinä? No sit se ei enää pyöri tän mukana. Vaan sit se vaan hengailee täällä. Mitäs se haittaa? Se on se Stefan suoja. Käsi pois. No siis tämähän oli siellä kolossa. Mutta onkohan se kolo ollut siellä niinku tehtaalla? Katso netistä miltä ne näyttää. Näin päin se siellä oli. Noni. No niin. Olet kuvannut videolle se sun prikka hommas. No en mä sitä voi itse kuvaa, jos mä olisitte te kuvannut. Kato, mä sanoin just, että kerrankin jos ei ollut jotain kuvattavaa, niin kukaan ei kuvannut sitä, kun mä käännän prikkoja. No tossa on kelannut just, kun sulki on noita kiireitä kaikki tollasi juttui tän homman eteen. Ja oot sä harkinnut, että jos hankkis tähän porukkaan mukaan vaikka jonkun kuvaa, joka video, ottais videoita? No on mulla käynyt mielessä. Niin kuin sanoin, 99% ajasta, mitä mä sanon, niin ei tuu näkyy noin videolla. Jostain kumman syystä. Tähän ei voi julkaista, koska joku vittu puhuu vähän liikaa faktaa, vittu. Paskat puheet sikseen, pelkkää faktaa. Voidaan tehdä sellainen... Katsotaanko pari jaksoa, että mä oikeesti Makke laitan kaiken, mitä sä oot sanonut. Mm-hmm. Niin katsotaan sitä paskaa, siis tulis kommentteja. Ja tulis katsojia. No niin, vittu, mä rupen pistää kaikki nyt tästä eteenpäin tupeen. Voin mä enää sensuroi. Mihin tupeen me enää laittaa kaiken? Tästä eteenpäin. No semmoseen, missä ei tarvitse sensuroida. Mä tiedän, hyvä sivu. No se ei oo no siellä saa laittaa ihan mitä vaan musiikkiakin videolle. Ei tarvi pelätä, että on joku väärä taustamusiikki. Siellä sä saat laittaa ihan mitä vaan sä haluat. Sä saat näyttää siellä ihan mitä vaan. Mitä siellä yleensä näytetään? Pelivideoit. Riittääks toi? Odotellaan muutama pikku osa tähän vielä, että tätä voidaan jatkaa. Esimerkiksi tätä hihnan ohjainta tuonne damperin taakse. Aha, mä en varmaan osoittanut, mutta tuonne ei. Tehtiin pääspaari toiveiden mukaan. Tänne pitäisi mahoittaa vielä pari isoa suodatinta ja kuivasumppusäiliötä ja kaikki tähän pieneen koteloon. Se mitä seuraavaksi näette, niin se on vähän erilaista kuin muilla. Jos aina kopioi muita, niin ei kai sitä voi olla sitten muita parempiakaan. Jounin kanssa, tai Jouni oikeastaan hitsas näistä autoista vähän tossa. Sitten meinattiin tähän alas, että olisi tehnyt sellaisen pyöreen, mikä istuu hyvin tunkin kanssa ja tukee sitä, mutta tää on paremman näköinen. Ei pistä silmää niin pahasti. Ja tästä saa sitten tehtyä, tähän saa tehtyä niin korin osa kiinnikkeet. Ja niin joku kuitenkin hyppää niskaan ja sitten on tuolle kontissa. Ai niin muuten hei, Vesiveemaan varttimailipäivin nähdään. Meillä tuli uusia takarenkaita.
En tiedä mikä tässä on tarina, miksi nämä on 40 profiililla. Suokumit, mennään nyt sillä mitä on. Ai niin, no joo, tuli meillä joku vaihelaatikkokin tänne, mutta mä voin jättää pienen sneak peek. Tuo. Mikä tuolla on? Vähän custom-hommia, koska meillä ei ole mikään kiire. Me ajateltiin, että me ollaan niin ajoissa ensimmäisiin kisoihin, että ruvetaan maalaa vielä konehuonetta tosta ja tehdään toi takapääspaari uusiksi. Ja tehdään vähän kaikkea uusiksi, kun ei meillä ollut muuten mitään tekemistä. Muuten me vaan istuskeltais täällä tallilla ja ei tehtäis yhtään mitään. Et kerrankin kun aikaa, niin otetaan hyöty irti, ruvetaan tekemään kaikkea sellaista epärelevanttia, että tosiaan kisathan on vasta 8 päivän päästä, et ei ole mikään kiire, että mun mielestä ihan niinkö hyvin suunniteltu kokonaisuus meillä tässä menossa. Toi on kesken. Nää on kesken. Kaikki on kesken. Saiskohan työkkäristä jotain hyviä autorakentajia? Tää kysyy. Tällä, noin. Mä kuvaan täällä kameralta väriin, niin näette kuin hieno tää voisi olla. Tulkaa sit liven tsiikaan, mikä on todellisuus. Ei vaan, tää on Niko tosi hieno väri. Korjausin sovittelu vielä. Tai sovittelu, enemmänkin korjausin kiinni. Kiinnitysten teko. Sitten tää on ollut remmiahtimen hihnan vaihto. 10 PK. Tää oli, Kouvalas oli 8, kun ei soitu 10 ajoissa. Tää on joku Ultra HD Heavy Duty. Ottakaa kulkee hienosti. No niin. Nyt on tosiaan uusi damperi paikallaan ja samaten uusi hihno on laitettu paikalleen. Ja pantiin sen, että 140 ja nyt on niin tossa muistiksi vielä. Teippi kun tosiaan koitti etsiä oikeita momentteja. Netistä löytyi 140 ja sitten oli 470 ja sitten löytyi myös 490-560 ja tiennyt mitä niistä ottaa. Sitä illan aikana vielä selvittelisi. Mä olen uekana aika parhaat. Puualat tulee vähän tyhmästi tuolla ylös tuosta. Niin. Mutta on toimivat puolet, niin lukataan ulkonäön takia nyt niitä vaihtamaan. Täällä tosiaan mä pellit on valmiina. Ilmapellit tai ilmaohjauspellit, ihan sama miskä niitä kutsuu. Sitten teipillä on joitain rakosia, mitä on jäänyt, niin teipillä fiksoillut niitä. Tässäkin hommassa, kun olisi ollut tiki, niin olisi saanut tehty ihan sikaa nätiä. Ja joku oikea tapa leikata alumiinia, niin olisi saanut oikeasti nättiä jälkeen. Ilman suodattimille tehty tällainen lämpöpeltisuoja. Hirveästi mitään uutta tapahtunut. Tää on vähän hankala, kun tekee 3 asiaa. Että rakentelee tuota ja kasailee tuota konetta ja sitten kasailee tästä osia ja sitten tässä koittaa mallalla perään osia. Ja miten mä selitän tämän fiksusti? Mulla on korin osat, mä saan ne kiinni, mutta se tapa, millä mä haluan laittaa ne kiinni, on se, mitä vie vähän aikaa suunnitella, koska mä haluan, että jos mä ajan tämän vasemman kulman seinä, että se jää lytty. Eli jos siellä olisi kiinteä kiinnike, niin silloin kun se on lytyssä, niin eihän se palaudu. No nämä nipparit on nyt sovitusta varten ja muutenkin, että toimii kuin tuo idea. Tulee varmaan metallinen nippuside. Nippusiden idea on se, että se joustaa sisäänpäin, mutta se ei jousta ulospäin. Eli jos tähän tulee sivulle osumaan, niin se joustaa sisälle ja sitten se palautuu takaisin. On näissä aika paljon hommaa vielä. Sitten täällä on aloiteltu muotintekoa. Eli jotta tämä alempi grafiikka ei sulaisi meille, niin mehän folioteipillä pohja. Ja sitten pääsee muotittamaan suoraan siitä päältä. Se on kyllä tiedossa, että muotista jää nämä kaikki, mitä tällä pinnalla on, ne kopioituu siihen, mutta sen muotin saa sitten hierottua siistiksi. Lähinnä kun kummallakin on käsin tehty korisarja, niin ei vittin osaattaa ilman muotteja. Ihan sama, onko se muotti sitten sinne päin, mutta se on parempi kuin ei mitään, että ei tarvitse tyhjästä tehdä. Sinnepäin olevasta muotista on helpompi alkaa tekemään.
Joo. Näkee, kun moottori menee takas kyllä ja sitten me kaikki ollaan siinä eessä. Joo, joo. Joo, todella. Onko se sieltä kohdilla? Aika lähellä. Niin, eilen jotain työkalua etittiin. Mä sanoin Sakulle, jos tosta ei löydy, niin sitä löytyy välillä. Vedin sen vetolaatikon auki, sit sanoin, että tää oli ennen tämän työkalun, niin on nykyään tässä viidessä pakissa. Vedin tälleen neljä laatikkoa auki, tää on ihan tyhjä. Ihan tyhjä. Mitä vittuu, tää oli ennen ihan tämän työkalun. Helppo. Neljä vuotta sitten pyydettiin pakki, 6 vuotta sitten pyydettiin uutta tunkkia, niin uusi tunkki tuli 4 vuoden jälkeen. Et tässä alkaa olla tosi lähellä aikaa, että saadaan uusi pakki tulla. Ja sitten muuten, kun se uusi pakki tulee, niin mä haluan mun työkalut puolittaa kasin. Joo. Nostas vähän sen. Sitten se olisi arvoton letkujen mittaamista. Mutta siis vielä olisi mahdollista laittaa ehkä sittenkin kuivasumppu keulille. Meinaa me joudutaan tekemään pitosti pitänyt putkin, mutta syyläri ei enää mahdu välttämättä. No älä sitä nyt murehdi. Mä haluun sinne nyt ne öljylinjat tohon. Mut siis se vaan, että jos se suppusäiliö tuleekin tohon keulille. Ei tule. Ei tule. Ei tarvis vetää. Se on kuva kontissa se öljysuppusäiliö. Niinku on jo ehkä vähänkään hiippannu, et ei sulla mikään läppää. Se on 2-3 tuntia, kun se vaatii linjaa. No sit se vaatii. Niinku poika painaa pikkusen töitä ja tekee 20 YouTube-videoon tänne. Sieltä joskus se 3 tonnia nasahtaa. Meidän volttikuski tuli. Joo. Näin se ruoka tulee voltilla. Näin se tulee. Meillä on vähän paremmat fliksat täällä Hollolassa. Hollola voltti on... Pistäkääpäs Googleen Hollola voltti. Meikäläinen on siellä palvelut. Ainakin tän kuukauden vielä. Näkee ketkä pärjää. No, voltti nosti vähän hintoja. Niin... Voi ajella vähän erilaisilla autoilla. Harva volttikuski ajaa riftinkin kuitenkin. Että ottaa. Se on vaan harrastus. Niin. Mites mikäs meillä on Jokke nyt homman nimi? Mitä me suunnitellaan tähän? Eli letkuja. Ja minne se niinku tulis? Tää on se asentajaystävällisiä ratkaisuja. Siellä on semmosia IP-ruuvien sekaan. Pitäisikö ne IP-ruuvit ottaa poikkea tuohon? Se on vähän ikävästi tulee sen putken tilanne. Eli mitkä meillä on... Tältä. Siis täällähän on ihan fantastinen rako, mistä viedä ne kaikki, niin kuin mennessään. Paitsi, että siinä on tois täällä. Pääseekö siitä suoraan konttiin? Se ei mene vetarin yläpuolelle. Jos vetari menee poikki, että se ei rupea hakkaa sitä paskaa. No sen voi viedä tosta perän yli tosta. No niin, kontista paistaa valtaan. Säili on kontissa, niin pitäisi saada viety auton läpi öljyletkua. Sieltä tulee 4 letkua, siinä on huohotusta, painetta ja paluuta. Ja... Tukka hyvin ja kello no niin. Näkyy. Mä joudun katsoa kaikki noin. Mä katsoin 3 tuntia viimeistä noita tarinointia. Voi kyynel, vois itsekin vaan katsella, kun muut tekee. Niin tosiaan... Öljysäiliöstä, joka on kontissa. Sieltä tulee 1 linja. Tänne pumpulle. Tänne näin, täällä on pumppu. Vau. Wow. Sit se öljy pitäisi mennä takas sinne säiliölle. Niitä on 2, eli AN16 sisään ja pois. Sit tulee 1 linja. Huohotus. Tuo venakopas on 2 reikää, ette näe tästä. Mä käännän kameraa. No tuolla, no joo, siellä on jep. Sitten tonne tulee säiliö, kätskäni. Ja kätskäni tulee AN12 nippa. Ja se AN12 nippa tulee täältä, tänne näin. Ja se menee sinne öljysäiliön ylös, missä on huohotus. Mä sanon AN. Saanko mä AN? Sano AN. En sano. Se paine. Mut silleen se tulee. Niko miettii vieläkin painetta. Vähän liiankin tiukkaa tekee. Jää samaan paikkaan, mistä otin. Siinä on pieni välivaihe. Pankosarjan uudelleen muokkauksesta kuivasumppua varten. Koska se tulee tonne. Ei ollut tilaa. Nää ei liity toisiinsa, vaikka joku voisi kuvitella. Tai ainakaan kerrota sitä kellekin. Hetkone, missä Silvia? Mika ja Anssi auton luo. Säätä kolme. Alusta saat. Mitä nää teet? Laita kutisukkaa. Kampuraa sen tuntia. Onks meillä niinku ollu johtoa täällä tontilla vai mistä nuo johdot? Rosper-performanselta. Oliks siinä mukana johdot? On, siinä on metrin pätkä johtoa. Oh.
Ja sitten on vanhan piuhan liittimet, otetaan sieltä. Australialaiset on tuo. Tää on kengurut tehty. Miten ne kengurat tekee niitä? Ne pienillä käsillä. Tähän me voidaan editoida video, kun kenguru tekee, tekee sähkötöitä. Mitä sä kuvittelit? Iso jaloilla on vaikea, mutta on pienet kädet, niillä on pitää tehdä pieniä asioita. Ei tärisi. Koitan selittää tiivistetysti parhaani mukaan. Öljysumpussa, eli öljypohjassa, on kolme lähtöä. Ja nämä kolme lähtöä menevät öljypumpun pohjaan. Eli nämä imevät täältä öljypohjasta öljyä. Ja tämä sitten imee öljysäiliöstä, joka on takakontissa, niin öljyä. No sitten kun pumppu ja öljypohja on näin lähellä toisiaan, niin ei oikein mahdollista vetää vaan sellaista helppoa linjaa, niin se vaatii vähän suunnittelua. Niin tässä nyt olisi tarkoitus, että ensimmäisestä lähdöstä öljypohjasta meillä on tässä 90 astetta, pyörähtää jostain täältä ja päätyy tuohon. Seuraava linja tulee täältä, menee täältä yli tuonne, tänne viimeiseen. Ja sitten tämä kolmas vaihtoehto tulee, no mä selitin ne väärinpäin, mutta siis ne yhdistyy tuohon. Jep. Ja tää menee öljysäiliöön täältä kumiasti pohjasta ja menee tähän runkopalkille, mikä on tuolla. Ja sitten sieltä menee runkopalkin vieressä pohjaa pitkin takakonttiin. Kuten on aikaisemminkin selitellyt. Siellä on uutta anturia ja pakosarjaa muokattiin silleen, että mahtuu tämän pumpunkaan olet täällä. Ja tähän mahtuisi tämä nippa. Se menee tosi lähelle, epämiellyttävän lähelle. Mutta me mennään nyt sillä, mitä meille on tarjottu. Että sen voisi varmasti tehdä paremmin ja hienommin, mutta aikataulu ei sitä meille suo. Tuohon tulee öljysäiliö kuivasumpulle. Tämä on öljysäiliö tässä. Tuossa on bensatankki, sitten tuossa on bensatankin keruusäiliö. Ja sille ollaan tehty tuonne niin jalat, mihin saadaan tämä säiliö. Ja sitten täältä tulee bensalinja tonne. Tonne saadaan bensan suodattimet. Ja tässä on siirtopumppu. Joo, kaikki tulee hienommin sitten. No niin, ja tosiaan jos 4 päivää on kisoihin, niin mitä kaikki näihin autoihin pitää sitten vielä tehdä? Silvia on sinällään simppeli. Tässä on niinkö korjausien kiinnitykset, niiden hionta, maalaus, auton loppu yliteippaus, auton itse säätö, kaikkea tollaista pikkujuttua, valot viritellä, valon sähkötynnä muut, diipadaavat. Tossa öljylinjat, bensalinjat, kulmien säätö, moottorin säätö. No sit tuli uudet noi nokka-anturit ja kampiakselin asentoanturi. Niin vois kuvitella, että se on vaan silleen, että läppäri kiinni, haltakin ohjelma auki ja täppää vähän sinne sun tänne ja nyt ne skulaa, mut tuskinpa sekään niin helppoa. Hammas tanko korjata, se vuotaa kuin seula. Ja tässä nyt silleen mikään kiire ja hätää. Turha tässä on valehdella. Kyllähän tässä vähän usko rupee hiipumaan. Onks tää jo niin valmis Turku? Juu. On. Mä meidän välttis tänä vuonna. Okei. Täällä on, tänään ollaan saatu jo vähän linjoja vedettyä, että vähän pieniä muutoksia tuli aikaisempaan suunnitelmaan ja nyt tulee kaikki letkut jouhevasti joka paikka, eli ei ole tiukkoja käännöksiä ja tälleen, että nipat kun saa paikalle ja katsottu, että mihin suuntaan ne mahtuu, menee ynnä muuta, niin sit kun pääset vetämään letkuun, niin sä vasta tiedät oikeesti, että toimiiko se systeemi. Sitten täällä oli vähän ongelma, että syyläri ei mahtunut ton kuivasumpun kanssa, niin jouduttiin syyläri ottaa vähän kauemmas ja siihen tehdä uudet putket, eli myös kuuleri menee kauemmas, niin tähänkin pitää tehdä sitten uudet putket. Sitten alta menevät kovat putket on hitsausta vaille valmista. Vitsi kun olisi digikone, niin päästäisi ihan itse painamaan nääkin tähän kiinni. Ei tarvitsisi ulkoistaa tätäkään hommaa. Ja tääkin on taas yksi hidaste tässä. Ja meillä oli tässä vähän ongelmaa tosiaan syylärin kanssa. Tämä flefti, jota oli teline ja diipadaapat, otti kiinni tänne. Tonne.
sitten kiinni. Eli siirrettiin roijut tältä puolelta tälle puolelle. Ja käännettiin, että se pyörii toisin päin. Se flekti, se on tiedossa, että se ei toimi niin hyvin, koska ne lavat ei ole oikeanlaiset, mutta se puhaltaa siitä läpi, niin mennään sillä, mitä meillä on. Ja saman siirrettiin kuuleri ja sitten vähän eteenpäin, että mahtui nuo hilppeet, niin toivotaan, että selvitään ahtimen ja kuulerin välisestä liitoksesta vähän pitemmällä silikoniputkella. Sitten tohon olisi kiva saada sellainen matala nippa. Niitä saa vaan Australiasta, en ole löytänyt Suomesta. Matala 12-90 lähtö, mikä ruuvataan tuonne suoraan sisään kiinni. Se olisi ihan jees saada. Meillä on myös uusia juttuja tulossa, mitä ei ole paljastettu teille vielä. Mä voisin jotain vähän kertoa niistä meinaa, tai jotain mitä kukaan tiimi ei ole vielä Suomessa tehnyt. Eli se menee jotenkin silleen, että kesäkuu kun tulee, no kesäkuun puolessa vaihteessa me julkaistaan sellainen niin, uusi juttu. Erilaisia uusia vaatteita. Ja en mä nyt viitti liikaa paljastaa, mutta jotain tollasta ollaan ajateltu ja kaavailtu ja on tulossa. Että vähän sneak peekkiä sitten teille. Vihjettä tulevaisuudesta. Sori, mä vielä keskeytän. Sain juuri tiedon kurvan, niin että meidän pitäisi olla enemmän iloisia ja... Meidän pitää olla enemmän iloisia ja sitten jotenkin sellaisia innokkaita ja niinkö sille wow ja sellaisia niinkö että niinkö hyvä meininki. Voisit sä yrittää? Mä en voi. Mä innostun niin paljon, että mä porasin. Reikä. Kaksi reikää. Mitä tää tapahtuu? Mitkä on fiilikset tosta sun leikkuusta? Tuli hyvä. Tuliko hyvä? Hyvä. Siikataan. Kattokaa, wow! Kukaan ei ole rälläkällä saanut. Ei sais tollaista kukaan rälläkään. Kaksi ympyrää ja no näyttää vähän tota... kamelin kiviltä. Meni ihan valkoiseksi kriini. Miksi sulla on suojalasista? Mulla on suojalasit ja Jounen rälläkä. Tää on hyvä. Tää on hyvä meno. Muistatko mitä mä neuvon? Tos tunti sitten, että miten pitää olla iloinen ja innostunut. Jei! No niin, eli tervetuloa uuden letkun asennuksen pariin. Nyt tulee vähän, tosta vedetään oikeastaan aika hyvin tätä letkua, elikkä vedetään sitä nyt ihan kunnolla. Eli tästä tulee putket, niin kuin ollaan selitelty. Tässä on kaksi letkua, meno ja paluut. Sitten täällä on valmiiksi Nissanin tehtaalta juttu, että näitä rakennellaan ja viritellään, niin täällä on valmiit kierteet, runkopalkis. Tohon tehdään sellainen pieni tuki. Ei se vaati sitä, mutta ei siitä ole mitään haittaa. Ja tosiaan näytäis tätä linjareittiä. Eli... ootas, mä katson eka, näkyykö tässä kamerassa? No, tarkennan nyt. No niin. Eli tuolta menee linja. Se kääntyy tosta perämurikon päälle. Ja sitten... zoomataan vähän. Tuolta se menee kontista läpi. Ja sitten otetaan täältä nää rappuja, millä Niko käy vessassa, niin sieltä tää pöntölle. Ne tulee tuolta läpi. Ja liikkuu ja heiluu. Ja en mä jaksa näyttää, että siellä on oikeasti tilaa, mutta siis ne liikkuu ja heiluu oikeasti hyvin. Ja... hetkinen. Jatka mahtuu tonne. Niinku väspaari ja kyljen väliin. Ihminen välissä. Joo, ihminen välissä. Kirjaimellisesti. Sut onneksi. Vois alakuljettaa. Alakuljettaa. Onneksi no, mitäs sä sinne uppoosat? No siis tää on laittaa vaan. Laittaa vaan. Mulla on tämmöset voimahanskat. Pitääks, se on varmaan pohjassa nyt. Voiko tätä pyörittää? Voi varmaan. No näet. No voit sä pyörittää, ei se niinku oikeastaan auta mitään. Varaa ettei suonipulu. Nyt ei ole varaa menettää kuskia. Tää tuu kakkaa osuu, kun pinnerä niin kauheesti. Pikku piaru.
kommenttiin, niin ainakin pari kertaa joku oli kommentoinut, että kiva nähdä kerrankin, että joku kuski tekee oikeasti itse omaa autoa. Niin laitoin nyt Nikon tekee kerrankin omaa autoa. Onneksi sit katsotaan, missä se menee. Tämä on tullut jo, kato. Joo, ei joku puolet vielä. No ei nyt enempää tarvii. Pohjaan asti. Pohjaan asti. Joo, se toimii silleen, että... Täällä on paskat leikit. Joo. Mä leikin tuota tietokonetta mieluummin. No niin, Turun kisat ois ohi, mikä tarkoittaa sitä, että taas pääsee jatkaa Skylinen parissa. Niin mitä tässä nyt muutaman päivän aikana on tällä tapahtunut, tai muutamien päivien aikana. Moottorin itse öljylinjat on vihdoin valmiit. Näyttää nyt vähän hazardilta, tähän tulee vielä öljypohja, niin sit ne istuu silleen nätisti tonne. Tai siis on piilossa, en sen paremmin istu, mutta kuitenkin. Kaikki linjat on pumput moottorille vedetty. Vaihdelaatikko on nyt paikallaan. Valitettavasti tämä vaihdelaatikko. Katsotaan, olisiko Kuopio mennessä jo seuraava uusi loota kiinni, toi Samsonas kiinni. Ja sitten kardaani on jo tuolla paikallaan. Ja voisin itse asiassa jatkaa vielä tästä öljylinjan hommasta, niin no itse asiassa tonne pitää vielä vaihtaa, tosta vaihdetaan öljypumpun jousi. Ja sit siellä on niinku säätö sille jouselle vielä, että saa paineet säädettyä. Eli pumpulta tuleva linja menee tuolta edestä. Täältä edestä alhaalta. Tulee tuot koneen ja syllärin välistä. Kääntyy sieltä. Menee suoraan tähän öljykuullerille. Ja öljykuullerilta menee sitten liki suoraan öljyn suodattimelle, joka on meillä tossa. Vähän nihkeä paikka vaihtaa totta kai, mutta elämä on. Ja sitten täältä suodattimelta meillä kääntyy tämä linja. Valitettavasti on niin huono valotus nyt, niin menee tonne lohkon kylkeen. Ja sitten taas nyt saanut vähän näitä sähköjä värkättyä, kaikkia linjoja, bensalinjoja laitettua kiinni. Venakoppien huohotus tulee täältä. Sitten menee tonne Y-haaralle ja sitten jatkaa siitä tonne konttiin. Sitten ahdin on paikallaan. Tähän me oltiin hävitetty tiiviste. Niin se nyt saatiin, niinkö, no ei lainaa, mutta siis saatiin tosta Villeltä, en muista sukunimeä, Volvo Ville. Siltä saatiin ahtimen tiiviste, pukkikset on paikallaan. Nyt vielä ennen siis, kun saadaan kone käyntiin tai sylläri ottaa pois, että mä saan ton pumpun pyöritettyä vaikka porakoneella tai jollain. Saan öljyn kiertää koneeseen ja kaikkiin linjoihin valmiiksi ennen kuin se lyödään sitten oikeasti käyntiin. Toinen huolettaa mua vähän vieläkin, mutta jos se kulma on tolleen ok, niin menkää silleen. Älä Nikosta ajelle seinää, että kun sä vedät tän keulan lyttyyn, niin sä vedät myös tuon sun kalliin pumpun akselin varmasti lyttyyn ja sit tulee kaikkea kivoja uusia ongelmia ja vikoja ja tälleen, että sehän laittaisin syylärin vasta tänne, mutta mennään nyt sillä aikataululla, mitä meille on suotu ja tosiaan mä näytän tätä konttia vähän paremmin. Eli tää on maalattu nyt, linjat menee. Tulee tuolta pohjan kautta suoraan tänne sumppusäiliölle. Ja sitten tosiaan keruusäiliö tulee meillä vielä. Sitä ei ole nyt vaan puhuta kiinni. Mutta se tulee niinku tähän. Tääkin eikö voisi olla vähän paremmassa paikassa ehkä. Mutta tää on toimiva paikka. Et jos ei tää pitäisi olla ikiöriä. Jos täällä olisi, se on helppo tyhjentää, ottaa pohja irti ja tälleen. Se näyttää ihan okolta siinä. Ja se toimii siinä, niin se on ihan jeppis. No mitä tässä on nyt vielä sit periaatteessa jäljellä ennen Seinäjokea, niin on, no, vetää turvalle linjat, paluulinja ja menolinja ja nää. Katso paikka. Nokka- ja kampiakselin anturille no, liittimet tehdä. Ja sitten jotenkin ilmoittaa Haltekille, että täällä on tällaiset tai että ne lukee tälleen tai jotain. Mä en tiedä, miten se menee.
mutta enköhän mä senkin sitten tiedä, jos se on vähän myöhemmin. Sitten pitäisi vielä hammastanko metsästää. Öljytikun reikä pitää tulpata. Mitäs täällä tapahtuu? Täällä on, kato, kohta pohja, kun passari valmis. Se kävi. Kato, huomenta. Huomenta. Mikä äijä? Mikä äijä rooli? Nurminen saapui tänne auttamaan. No niin, hienoa, että väki lisääntyy ja pidot paranee. Mä tiedä, mulla on kakkahousussa. Kakkahousussa? Joo, mä finnistin äsken niin kovasti. Mä teen tässä YouTubea, Instagramia, etkä puhu, että sulla on kakkahousussa. Älä puhu ääneen tollasia. Keke. Aino, hei. Jokaisella on aina päässyt pien sellainen pieruun. Niin, se on mies eikä mikään, jolle vähän kakkaa housissa. Niin. Väitäkö, ettei itsellä se ollut? No välillä on joskus ollut. Voi moottori. Ai vittu saatana. Tässä tapahtui tämmönen työtapaturma, onnettomuus, accidentti. Me näimme äsken tämmöisestä tositapahtuma TV:stä semmoisen tapahtuma, missä tapahtumasarjan, jossa liiallinen voimankäyttö tämmöisen liian pienen työkalun kanssa, niin pitäisikö vielä ostaa oikeat työkalut? Miten me saadaan sitten muuten kontenttia, jos me tänne hommataan oikeat työkalut? Oletteko kuullut siellä TikTokissa se moni? Mä kaadan nyt. Tahti hidas. Kaadan vaan. Siellä oli nyt uusi suoratus. Moni. Onko se tankattu? Joo. Kuka tankkas? Eikö se laittaa sitä? Kuka tankkas? Eikö se kannu vieti sen? Mä olin make sun vieressä, kun mä sanoin, että sit korkki ei saa auki ja sä tiesit, miten se otetaan auki. Sitten hetki. Noniin. Joko vuotaa? Ei, käyntiin se vaihtoehto. Laitatko käyntiin? Joo. Valkoiset täplät tässä mä. Näis nokkapyöri se on. Tossa ylhäällä. Joo, se tossa. Tossa on toi merkki. Tässä mä kaikkien noita. Niitä kopankaa ja valkoiset täplät tässä mä. Ja silloin kun tää purettiin, niin hiina vedettiin nippareenkin, niin nokkapyörit ei oo keskenään voinut edes pyöriä mihinkään suuntaan. Se on niinku merkeissä. Tossa. Sitten toi on tuolla kohdalla. Toi menee tohon. No, vittu tätä nyt ei nähty, tossa on toi, mutta pitäisi olla samaa pari. Ja toi on tossa. Onko siellä tulppakin? On, no kaikki on starttava. Että voi niinku yrittää startata. Joo joo. Kaasun liikettä, että menee tyyli niin pohjaan asti. Mulla turvakengät jalassa, paina silleen vähän. Mä en halua sellaista lineaarista kaasua, mä haluun vittu kaasua. Nää vittu elää mun kaasun käytöstä. Se on joko pohjaa tai sit sitä ei ole. Se on nyt minipressillä, eli 115.